Onko vanhassa talossa maalla asuminen työleiri? Just nyt tuolla ulkona on pakkasta jotain 20 astetta. Mä olen tullut ulkoa kärräämästä haketta tonne meidän keskuslämmitykseen ja mä oon kantanut puita tänne sisälle. Pitää tänään tehdä vielä tuleet kaikkiin talon uuneihin. Tällaisina päivinä voi ehkä vaikuttaa siltä, että tää on pikkasen työläs tapa elää, kun pitää huolehtia kädestä pitäen näistä kaikista ihan niin kuin tavallisista asioista sillä tavalla, että pystyy mukavasti elämään, että talossa on lämpöä, niin se joutuu kaikki tekemään itse. Ei ole mitään yhtä nappia vaan, josta painaa, josta talo lämpenisi. Tällaisen elämäntavan työläys korostuu ehkä just tällaisilla kovilla pakkasilla. Mulla menee päivässä yhdessä miehen kanssa aamuisin puolisen tuntia, illalla ehkä vartti, joskus vielä kolmannenkin kerran joutuu laittamaan haketta ja huolehtimaan siitä lämmityksestä. Joten on se ainakin sitovaa, pitää olla täällä paikan päällä huolehtimassa niistä asioista. Tällainen vanha talo voi tuntua työläältä myös siksi, että usein näissä on jotain remontoitavaa. Me ollaan asuttu täällä nyt jo kohta 12 vuotta ja ollaan tehty remonttia isompaa tai pienempää oikeastaan melkein koko ajan. Ollaan käyty tätä taloa läpi huone huoneelta ja remontoitu. Ulkopuolellakin on tehty monenlaista. On maalattu talo, poistettu vanhat maalit ja maalattu talo uudestaan ja kaikenlaisia rakenteellisia muutoksia. Alapohjaa on uusittu, hirsiä on vaihdettu, taloon on tuotu viemäröinti ja vesijohto. Että jonkun mielestä tällainen elämäntapa todellakin on työleiri. Sitten on vielä toi puutarha ja piha. Meillä on aika iso kasvimaa. Se teettää kyllä työtä ja puutarha. Aina on jotain tekemistä ja aina olisi kaikenlaisia projekteja mielessä, mitä voisi vielä enemmän toteuttaa. Mutta kaikesta tästä huolimatta mä olen kuitenkin sitä mieltä, että maalla asuminen tai vanhassa talossa asuminen ei ole mitenkään automaattisesti erityisen työlästä. On ihan itsestä kiinni, että kuinka paljon esimerkiksi haluaa remontoida taloa. Sillä on merkitystä, että missä kunnossa se talo tietenkin on ollut ennestään silloin, kun siihen on muuttanut. Ja esimerkiksi voi itse vaikuttaa siihenkin, että millä haluaa taloa lämmittää, minkälaista talotekniikkaa sinne valitsee. Olisi ihan mahdollista valita vaikka maalämpö, mikä olisi paljon vaivattomampi kuin tällainen systeemi, mitä meillä. Ja vaikka muuttaisi melko huonokuntoiseen taloon, niin se on myös pitkälti makuasia, että kuinka paljon jotain vanhaa taloa ylipäänsä kannattaa remontoida tai tarvitsee remontoida. Jotkut on sitä mieltä, että mitä vähemmän sen parempi, nauttii niistä vanhan talon tunnelmasta ja on sitä mieltä, että se on vaan kaunista, että siellä saa kaikki ajankerrokset näkyä. Toiset sitten taas haluaa enemmän asumismukavuutta ja tekee enemmän remontteja. Mä sanoisin, että me ollaan ehkä jossain näiden kahden ääripään välimaastossa. Me ollaan tehty sellaisia remontteja, jotka on esimerkiksi eristänyt tätä taloa. On laitettu lisää eristystä, koska lämpimässä talossa on yksinkertaisesti mukavampi asua ja on myös sitten vähemmän energiahukkaa. Ja sitten se lämmittäminen sujuu vaivattomammin. Ja lisäksi me ollaan haluttu remontoida tämä talo oman näköiseksi, oman tyyliseksi. Ja esimerkiksi nuo kasvimaahommat ja puutarhanhoito, se on ihan oma valinta. Mä olen tehnyt sitä sen takia, että mä nautin siitä. Ja se tuottaa mulle iloa. Ja siinä onkin sellainen hyvä niin kuin itsensä kuuntelemisen paikka mun mielestä, että helpostihan sitä aloittaa kaikenlaisia projekteja ilman, että huomaa jossain vaiheessa, että se onkin muuttunut liian työlääksi eikä oikeasti enää edes nauti siitä. Ja tekee vaan niitä asioita siksi, että jotenkin itse on tullut jossain vaiheessa päättäneeksi, että tällaista aion tehdä. Eikä osaa luopua ja lopettaa.
siinä vaiheessa, kun huomaa, että tämä onkin jo liikaa. Ja meilläkin on käynyt vähän niin. Me tehtiin intensiivisesti tätä talon remonttia monta vuotta ja nyt meillä on ollut tässä, meillä on ollut 3 vuotta taukoa, että me ei ole nyt ihan kauheasti tehty mitään. Ne on pienempiä juttuja kyllä. Koska me aika lailla uuvuttiin siihen remontoimisen intensiivisyyteen. Ja lisäksi tuolla pihamaalla ja kasvimaalla niin mä olen alkanut ymmärtää sitä, että vähemmän saattaa itse asiassa olla enemmän. Se, että saako jotain valmiiksi tai ei, niin se ei sit loppujen lopuksi ole kuitenkaan se kaikkein merkityksellisin asia, vaan se, että nauttiiko siitä tekemisestä. Että vaikka mun kuinka tekisi mieli raivata jotain uusia kukkapenkkejä ja viljellä sitä ja tätä ja taas paljon enemmän kuin joskus vaikka edellisenä vuonna, niin mä yritän vähän hillitä niitä mun suurimpia suunnitelmia, koska mä olen oppinut, että ne aika usein sit saattaa kääntyä siihen, että mä kulutan voimani loppuun ja se prokkis, vaikka niin hauska olisi alussa ollutkin, niin se saattaa sitten kääntyä sellaiseksi, että se ei välttämättä enää olekaan muuta kuin tuo vaan väsymystä. Mutta jos joku nyt miettii, että uskaltaisiko muuttaa maalle vanhaan taloon, että onko se liian työlästä ja jaksaako sitä, niin kyllä se vähän sillä tavalla on, että tällainen elämäntapa on työläämpi. Että pitää tykätä tekemisestä. Ja se on tietenkin niitä syitä myös, että miksi tällaiseen taloon haluaisi muuttaa. Että täällä on mahdollista tehdä kaikkea. Täällä on tilaa kädentaidoille ja täällä on tilaa nikkaroinnille ja kaikille sellaisille harrastuksille, mitä esimerkiksi jossain kerrostaloasunnossa ei oikein ole mahdollista tehdä. Mutta sitten on toisaalta sekin, että onko esimerkiksi jossain kaupungissa sijaitsevassa vanhassa omakotitalossa, onko siellä yhtään sen vähempää laitettavaa kuin täällä maallakaan, niin en usko, että siinä on suurta eroa. Että jälleen kerran se tulee niistä omista valinnoista, että minkälaisia ratkaisuja sinne omaan asumiseensa sitten haluaa. Mutta vastauksena kysymykseen, että onko vanha talo maalla työleiri, niin vastaus on se, että se on vähän sellainen, minkä siitä itselleen tekee. Jos haalii hirveästi kaikkea ja ottaa liian suuria haasteita, esimerkiksi jonkun liian huonokuntoisen talon, jota ei omat voimat tai no ehkä taidotkin, taitojahan voi opetella, mutta ennen kaikkea ne voimat, jos ne ei riitä sen projektin loppuun saattamiseen, niin silloin se voi tuntua ihan kauhealta työleiriltä. Mutta jos pystyy olemaan realistinen ja jakamaan sitä tekemistä useammalle vuodelle, olemaan rehellinen itselleen siitä, että mistä oikeasti nauttii. Ja jos huomaa, että ei enää nautikaan siitä, mitä luuli nauttivansa, niin pystyy sanomaan itselleen, että nyt tää ei enää ole sitä, mitä mä haluan, ja ehkä muuttaa sitten kokonaan suuntaa, muuttaa vaikka takaisin kaupunkiin. Niin jos pystyy olemaan rehellinen ja tekemään tällaisia päätöksiä, niin silloin mä sanoisin, että ei se ole mikään työleiri, jos et sä itse siitä sellaista tee. Ja mä olen myös sitä mieltä, että pitää katsoa niitä hyviä puolia. Että vaikka täällä olisi työlästä, niin mä jotenkin nautin ihan hirveästi siitä, että vaikka nyt tälleen kovilla pakkasilla saa kokea olevansa jollain tavalla lähempänä luontoa ja lähempänä luonnon voimia. Se, että on 20 astetta pakkasta, niin kyllä se kaupungissakin tuntuu, mutta täällä joutuu ihan jotenkin eri tavalla ottamaan se huomioon, kun se oma lämpimänä pysyminen on kiinni siitä, että on suoraan riippuvainen siitä, kuinka paljon puuta on kantanut. Kiitoksia, että olet katsonut tämän videon loppuun asti. Tosi kivaa, että olet löytänyt tänne näiden mun sisältöjen pariin. Tuu taas uudestaankin. Pidä huolta itsestäsi. Moikka!